Jos mä sanoisin sulle, että kaikki, mitä sä haluat tässä elämässä, on jo sun saavutettavissa. Se ei vaadi sulta kuin niinkin pientä asiaa kuin antautumista kaikille elämälle. Ja antautuminen ei missään nimessä tarkoita luovuttamista tai semmoista passiivisuuteen vajoamista. Vaan antaudut sille omalle sisäiselle elämällesi ja annat sen ottaa ohit käsiin, luottaa siihen. Se ei tarvitse sen enempää. Sitten sä löydät itse niistä paikoista, mistä sun kuuluu olla tekemässä niitä asioita, mitä sun kuuluu tehdä ja mitä sä haluat tehdä. Ja näin. Sun elämä on valmista sillä pisteellä, kun sä luovut kaikista kontrollista ja antaudut kaikille. Ei sen isompaa asioita. Mut niinku, miten vaikeeta se on. Miten vaikeeta se on luopua. Ja miten täynnä munkin elämä on ollut niin paljon semmoista itse luotua rakennetta. Kaikki päivät on täytetty jollakin. Mieli on täytetty jollakin. Kaikki mitä saa niin lisää jotain stimulaatiota tai jotain semmoista, että se hiljaisuus ei koskaan löydä. Saa kiinni. Ja sitä pitää niinku paeta. Se on vaikea. Se on pitkä vaikea prosessi. Pelottava. Mutta sen toisella puolella on kuitenkin paljon asioita. Mitä mäkään en vielä kaikkea tiedä, mutta sanotaan näin paljon vapaampi elämä. Kyllä erilainen.